maisema on niin kuin itsessään on jo niin kuin tuo niin kuin lisäarvoa siihen asiakaskokemukseen. Mutta nyt me tullaan myös niin kuin kokeilemaan sitä, että me katetaan esimerkiksi puutarhaan. Ja meillä on toki ollut niin kuin kesäjuhlia ja asiakkaalla on ollut, meillä on teltta, me katetaan tänne puutarhaan niin kuin valtavan. Meillä on ollut tässä esimerkiksi niin kuin allaskentän ympärillä on juhlateltta ja sehän luo ihan erilaisen tunnelman, kun sä tuot tavallaan sen ruokailun tänne ulos. Meillä on vanha talo, jossa on ihan mahtavat viinikellarit, niin sitä kautta mieletöntä lähtee tuotteistamaan sitten sinne sitä ruoka- ja juomatuotetta. No, ruokakuvaukset on niin kuin, tai sitä ollaan suunniteltu, että niin kuin otetaan ammattimaisia kuvia niistä ruuista ja tosiaan nostaa enemmän esille niitä niin kuin sosiaalisessa mediassa ja muutenkin niin kuin toiminnassa niin enemmän sitä ruokaa tuodaan esiin ja tuotteita niin kuin sen ympärille myös. Ajatuksia on tullut ja olen miettinyt niin kuin uusia tuotteita sen kannalta. Ja kyllä nyt mulle on sellaisia kokonaisuuksia tullut nyt tälle kesälle esimerkiksi, että on yhdistetty kyllä sitä ruokaa ja jotain muuta palvelua. Kyllä tuolla niin kuin Euroopassa muutenkin, kun ollaan niin kuin Sloveniaskin käyty, niin se ruokatuote sielläkin oli aika pitkälle se perinteisiin. Et se oli se oppi ehkä siinä, että kuinka vahvasti tuolla Euroopassa arvostetaan sitä lähellä tuotettua ja oman kulttuurin tuotoksia, oman ruokakulttuurin ja myös muunkin kulttuurin tuotoksia siinä matkailutuotteessa, että se on ihan selkeä. No, hyviä oivalluksia. Tietysti, että miten muut on toteuttanut jotakin tiettyjä rakentamista tai miten luonto on otettu huomioon tai ylipäätään ruokailu ja kaikki esillepano ja sisustaminen. Sisustaminen ihan kiinnostaa aina. Ja sitten meillä on rantasaunalla, niin me ollaan niin kuin sitä maisemaa, jossa katat sinne maisemaan rantasaunan terassille, mistä avautuu upea näkymä Kirriselle, niin katat sinne illallista, niin kyllähän se niin kuin tuo jo semmoisen niin kuin fiiliksen, että ollaan maiseman keskellä syömässä.